Jaha, huomenta, huomenta. Sehän pitäis taas yrittää jotta touhuta. Mä vapaan vähän pienemmälle tuota. No niin, niin ei näy tuota. Tää on niin kaukana tu. Koura. Aurinko se kyllä paistaa komiasti. Kello on. Mitä se on? Kyllä onko se nyt 4 aika. Aamulla. Ja heti eka kourallisella on tuki jalka mennyt läpi pientareesta. Ei sitä kyllä näe paljon mitään. On semmonen kylmän kostea keli, onko vettä on satanut illalla tai yöllä, milloin oli satanut. Kaksi astetta, kun sitä oli lämmin. On oikein kesäkuun aamu. Täällä pannaan vähän Stetsonin jala tuota silmille, että näkee tuonne pinnoon. Tänä aamuna loppu uni vähän aikaisemmin kuin minä illalla siitä tuota. Vähän torkahtelin sohvalle ja sehän loppu uni jo. Mitä se oli? Ennen kahta kun minä aloin kahvin keittää. Niin se taisi on. Kahvi ja puuron keitti. Tai ei tarvitse puuroa keittää kuin veen keittää, niin tähän mulla on niitä annospusseja semmosia, mitä ne on eloveenna. Kuitu ja kaara niin tarvittu sen kummemmin aamulla mitään syy. Menee pari tuntia, ettei tarvitse leipiä mussuttaa. Alkaa korvista tulla ulos nuo leiväsyönti. Heti 25 vuotta en vain syönyt leipiä, niin ei oikein enää ole maistunut. Puuroja on kokeillut ennenkin syö, vaan ei ne oikein. Ne on jäänyt semmoisiin muutamiin kertoihin ne kokeilut. Ja se on siinä sitten. Nyt on taas mennyt monta viikkoa, että on tullut syöttyä puuroa aamulla. Eipähän tarvi olla heti satana paskalle juoksemassa aamulla. Mitä helvettiä tämä kiikkuu ja hei. Painuuko se tuon jalaka tuossa penkkaan? No vai? Onko ne mukaan noin pehemmin tuosta? Joka kourallisella mukaan uppoa.
Kulutan virtaa tosta kamerasta. Mistähän kohti minä otan? Riittää. Mulla jää silloin, milloin minä otin tästä täyttöjä, niin tuo pinon nokka vähän tuommoiseksi matalaksi. Menee taas vähän urkkimiseksi tuohon. Urkkimiseksi tuo homma. Joka te kun kehtais käydä välillä tota siirtämässä autoa. Jouduttais paljon lastaamista vai ei? Ei kehtaa juosta ees taas tossa. Sitä on peruslaaska ihminen. No, ei oo mukaan niin. No nyt se vähän asettuu paremmin. Viikon viimeinen työpäivä tälle viikkoa, kun se tuli. Huomenna on tuota piitte, onko se selleftian reissu, kun se on kumpi. Se nyt tarkalleen on moottorirata, menen kahtomaan sitä Euroopan mestaruussarja driftingia tuon. Lähtee kahtomaan, miten se, osaako se rovan perään poika aija sivuluisuus. Menikö sulla väärinpäin tämä kolokkas? Se on tuo etulaita on niin allalla. No vittu, ne varmasti tarttuu kiinni. Se on ihan varma. No. Tarvii hirveätä kuoppaa alkaa siihen tuota rakentamaan edes, kun siinä on siltaa, siinä siltoja, vaan kyllä ne sopii aliitin, se mahtaa kestää olla. Loppuu 5 metriä sillä on alitukset. No niin, vitun koivun vimpa on tossa tieten. Saapihan se siitä pois, kun ei oo tuota... Ei oo rautakaupan nosturi perässä. Mitähän sitä ei näe, kun aurinko paistaa. Mistä minä löydän pitkiä? Tuollahan niitä on päällä pitkiä. Saa myös jonkunlaiset pohjat vejettyä tuohon. Ei mahtaa joutua perkele siirtämättä yltää ottamaan tuon pinon nokan tuolta, on tuon niin kaukana. Oi vittu, siellä on yksi tuolla oksan pätkä tuolla. Miten se on noin mennyt pystyyn? Pitääkö tuo käyttää tuolla puolella maassa?
katkesi tuo yksi puu tuonne, niin nousi pystyyn. No nyt mennään tuonne takalla, että on pankon päällä tuolla, niin se ei ainakaan siltä väliin mene minnekin. Muuta kuin kyyttiin vain, ne menee alikuormamaksulla. Kannata hirmu hipistelijä tehdä, niin ei yleensäkään kannattaisi tehdä, mutta mitä hyötyä olisi siinä mielessä. Sitten kun ne on semmoisia kuivia vielä, niin menee päivä kun alat näitä laittamaan, että se on semmoinen kiltokuvakuorma. Ei kenenkään etu ole se. Maksu menee joka tapauksessa alikuorman maksulla. Olisiko siellä niin paljon, että se pysyisi tolavan takana? Ui! Muuta kuin hömpsäätellä ja tömpsäätellä. Saattaa ne juuri yltää tuolta ottaa. On kyllä komia keli tulee tänään varmaan. Katsotaan niin se tietenkin alkaa tuossa se aamulla vai vähän aikaa pitää tämmöstä hyvää keliä ja sitten alkaa joku vitunmoinen monsunisaje tieten. Punaista luuria, eikö panna ääni. Jaksa. Miettin, että tuossa monesti, että kun tässä kun puuautohommassa, niin peräkkää ajetaan ja silti puhutaan puuajamisesta, niin onkohan tuo lääkäreillä ja tuommoisilla niin sama homma, että ne tuota se kaupungilla ajaa peräkkäin, niin puhuuko ne jostain potilaista, että sillä oli taas se ja se vaiva ja muuta vastaava. Monesti miettinyt tuota, että mikä järki siinä on. Vielä jos samasta lanssista on käyty hakemassa vaikka kuorma, niin lähdetään peräkkäin ajamaan, niin silti puhutaan vielä tapahtumista. Onko tämä vaan semmonen omituinen rotu tämä puuautoilija? En tiedä. Tippuko se joku sinne rungon väliin vai? Mitä siinä tapahtuu? Eiköhän alkaa oikomaan tuota tai keskeltä ottamaan tuota kouraa, kun sen jakso nostaa sen kerran.
Menikö sinne pystyyn joku sinne taakse? Ihan niinkin olisi joku ollut tuota. No, pitää käydä kahtomassa. Katsotaan, niin ei noita viimeisiä yllä tietenkään tuosta ottaa. Menisikö se sinne taakse se ko? Kestä oikein kaivella, kun on ne sähkökaapelit tuossa ojan pohjassa. Tuo se saattaa tippua tuolta liikettä tuosta. Hyvä numero, puoliko mulla autossa numerotat? Onhan siellä, nyt ei tänne tuota ole. Alkaa kääntelee. Miten vittu se voi kääriä ton puun ympärille ton kettikin, vaikka tipahtaa pää? Tuoko se tuo tuolla? Voi vitun vittu saatana. Tippuu tuonne saatana. Koivut jää tuohon päälle, tätä mä luon pois tuosta. Pysyisikö ne tuossa sen verran, että nakkaa tuonne toiselle puolelle. Ottakaa mehtämiehet ja tuota polttopuut. Kehtaa päällimmäiseksi koivuja ja jättää havukuorumaan.
No, ne pitää vielä tuolta yrittää urukkia. Saisko ne sieltä? Elä mene kauemmas. Saas nakattua sen noin tuon koron. Sitten nuo tuosta päästä, kun saas. Tulisiko se tuo tuosta lähemmäs, jos vähän... Ei se tule. Eihän se ole mikään pakko. Vieläkö ne nämä soppii? Oho. Annaan täytteen, kun kerran alettiin. Kerran kun alettiin. Tuosta on vähän alemmas vain. Ei se oo 20 senttiä yli, kyllä se sopii. Tää käy siellä takana kahtomassa se yksi puu. Onko se sillä rungon välissä pystyssä? No. Meinaanko ne olla liukkari palat tuota taas väljänä, vaikka vasta kiristänyt, kun rupesit ärri. Mä oon kettynyt tuohon oikein. Kyllähän se tippui tämä yksi tänne, niin minä kahtoon ihan oikein. Saapikö tätä edes pois tänne? Saapihan sen. Oho, mitä se nyt? Joo, se oli tuo kakkostolavon päällä yksi puutus.
No. Tässä tätä saata, tippuuko ne kaikki tuolla kourassa? Tippuuhan ne vitun paskat saata. Takaa se tuo yksi lentää tuonne helvettiin sen vasta. Täällä oli tuolla pohjalla painavampaa puuta näkkiä. Vielä lunta tuolla ajan pohjalla, niin ne pysyy märkänä. Thank you.
niin, vittu se oli tuommoinen saatana. No nyt se on siellä nipun päällä pää poikittain. Saatana, saatana. Saataisiin tuosta reunapuutusta pätkästä tuu. Okei. Okay. Menneehän se sinne väliin. Nokeja tuossa puussa, no pannaan tuonne poistuun. Pannaan tuonne päällimmäiseksi, niin sehän menee sitten joskus alimmaiseksi, kun se siitä otettiin. Tää seuraavalla kurma. Kestääkö se näin isoa kouraa, jos laittaa? Miltä se näyttää? Näyttääkö se miltä? Mitä tapahtuu?
tääkin tolopanna kattoni. Oi kauhe, nää jää ihan kokonaan sen puun verran tilaa tuon tolopannokkaan. Minkälainen puu sinne keleppä? Menisikö se nuis? Mennään se tietenkin laittaa. Sitten ojaa ollaan ja tuossa olisi kyllä mahtavan näköinen. Kestäisikö se tuolla on kyllä samallaan. Samallaan. Lökät siinä alkaa varmaan olla. Miten niitä toisella ennen jätty? Siellä on vieläkin kauhean rakoutta. Rako oli tuo. Tää meni heti 50 kiloa puita. No joo, loukko jaksa hipistellä. Lähtee Kasparin jonottamaan. Sillä on tietenkin taas kaikki. Eilettä niin oli mitään. Kuusi autoa tosin oli etupuolella, kun meni sillä aamulla. Viime viikolla oli tehas jumissa, niin on kaikki autot siellä peräkkäin ajavat tuota kiintiötä täytte. Kuusi autoa, oliko siitä tuota... Neljä taisi olla suomalaisia autoja silloin, ja siihen tuli vielä sitten jälkeenpäin, kun minä vittu, minä otan käsiin nuo aikaa vaan, kun ne urkki. Niin, jälkeenpäin tuli sitten lisää siihen vielä autoja. Hyvää yötä ja näkee. Älä aja murahka. Jos yltää ketti. Vai ei, justiinsa yltää. No niin. Justiinsa yltää nokimaa sen lenkki. Tai se nokimainen lenkki, kun toiseksi nokimainen, kun se ei onnistu. Onnistu nokimaa sen tätä laittaa. Täätellään mä siitä vähän koloa, niin ei tuota... Kukkattelon nilikkoja.
Kyllä ne vaan haisee vähän semmoselle niinku homehtuneelle nopuille. Olleet täällä. Käki kukku. Mikä se oli tuota sen merkitys, kun käki kukku, en muista. Huhhuh. No joo, sepä oli siinä.